Huppupees. Huppupees. Mieli kuvitusta. Huomenta päivää tähän iltaan. Tällä kertaa arvaat IG-seuraajamäärää. Okei, okay, onks tässä, mitä tässä, onks tässä suomalaisia vai ulkomaalaisia? Tässä on siis, mä yritin ottaa mahdollisimman paljon erilaisia. Okei, okay. Eli seka, elska, soppa. Nää on niinku, nää on IG-tilejä, sanotaan näin. Mikä mulla on tässä? Joku pää ja hiukset tossa. Joo. Otetaanko heti? Otetaan tästä heti. Sanotaan nyt vaikka, Huippa. Että kun näitä on tässä 10, niin kyllä mä sanon, että näistä sun pitäisi... Puolet oikein. No se, musta tuntuu, että sä arvaat kyllä puolet oikein. Okei, hyvä. Tai no, katsotaan miten äijän käy. Missä sanottiin tolle? Katsotaan miten äijän käy. Hetkone. Katsotaan miten äijän käy. Onko se yllätyshullu muuta? Muistat se? Tämän päivän ison tempun kilpailijan nimi on Timo Känselä. Hänet ilmoitti ohjelmaan hänen alaisensa ja... Niihin on kiitetty Molotovin koktailit. Tässä vaiheessa ei tiedetä, onko Timo loukkaantunut tai edes tajuissaan. Oiskohan ollut? Joka no, asiakas löytyy. Joo. Otetaan ensimmäinen. Ja täällähän on klassinen Ronaldo vai Messi. Kummalla on enemmän seuraajia IG:ssä? Ronaldo vai Messi? Kyllä mä sanon, että Ronaldo. Lukitaan. Joo, Ronaldo. Ronaldolla on 617 miljoonaa ja Messillä 497 miljoonaa. Yksi piste. Niin kyllä. Ronaldo on toiseksi seuratuin tili. Joo. Ja sitten tulee itse asiassa Messi heti perään. Mut tiedätkö mikä on seuratuin? Varmaan Kylie Jenner. Ei oo. Instagram. Onko? No sit tulee vähän tämmönen Sanna Marin vai Alexander Stubb? Sanna Marinilla on ainakin miljoona, sen mä tiedän, niin mä sanon Sanna Marin. Okei. Okay. Sanna Marinilla on noin miljoona ja Stubbilla 86 000, eli ihan heittämällä. Aika leimääs, fuck. Oh, jep. No toi jäi mun mieleen, koska mä katsoin sillä joskus. Niin sä oot taas luntan. Niin, kyllä, kaksi pojoa. Kyllä. Kova. Kolmantena respect. Robin, eli se artisti, joo, vai Cheek? Robin Pakkale vai Cheek? Mä sanon Cheek, koska Cheek on kuitenkin semmonen... Robin Pakkale, se voisi saada ulkomaalaisikin seuraajia. Kyllä voi olla Cheek, koska silläkin on niin paljon. Mä sanon Robin Pakkale sittenkin. Vaihat vielä. Joo. Okay. Robinilla 382 000 ja Cheekillä 340 000. Eli Robinilla on enemmän. Ai on! On. Aika hyvä! Kyllä, 42 000. Hyvä vaihto. Mm. Ehkä se on päättänyt osua oikein, koska sehän on vähän kansainvälistynyt. Niin, no just se, sitä mä mietin. Tänohan siitäkin varmaan 10 vuotta. Niin. Connor McDavid vai Connor Bedard? Molemmat supertähtiä. Niin, mutta Bedardi... Ketään ei ole ikinä haipattu niin paljon kuin sitä. Ei edes Connor McDavidin silloin. Mutta mä veikkaan silti, koska se on kuitenkin pitetään maailman parhaana jääkiekkoilijana niin Connor McDavidia. Niin... Minä American McDavid. Mä valitsen Taavitin poja. Eli Connor McDavid. Joo. Se on oikein. Kyllä. McDavidillä 1,1 miljoonaa ja Bedardilla 705 000. No aika paljon sille. On. Ei ole kauheasti niinku sinänsä eroa. No ei. Ei neljä pojoa meikällä. Kyllä, 4-4. Neljä pojoa. Vittu. Häh? Joo. Oh, joo. Oli heittää freestylessa. Jatko. Ei. On meillä aikaa tässä. En mä pysty ne. Mä voin biitit tästä tulee nyt. Onkohan? Mä ajattelin, että se beatboxaa. En mä sitten. Okay. Ja sitten mennäänkin formuloiden ihmeelliseen maailmaan. No niin, näistä. Pitäisikö puhua täällä tommonen? Kimi Räikkönen vai Valtteri Bottas? Niinku Räikkösen Kimi... Bottas vai Kimi Räikkönen? Tää on paha, mutta mä sanon silti Kimi Räikkönen. Räikkösellä olisi. Joo, tälleen amerikkalaisittain Räikkönen. Raikkosella on 2,9 miljoonaa. Ja Bottas? Bottasilla on 4 miljoonaa. Eli aika paljon. Oikein. Eli 4 oikein, 1 väärin. Toi oli mun mielestä vähän yllättävä jopa. No oli kyllä. Että kuitenkin Raikkonen on semmoinen persoon. Niin. Bottas on vaan kuski. No on sekin. No vähän. On se. Mut ihme, että Raikkarilla oli vähän. Niin, kavereiden kesken. Sitten mennään Raikkari. Elokuvien ihmeelliseen maailmaan. All right. Eli Marvel vai Disney? Aha. Vittu, Marvelilla on kaikki nämä supersankarijutut ja nämä, mutta Disney on kuitenkin jostain vittu 1600-luvulta.
Niin jo. Silloin se tilikin avattiin. No niin jo. Kyllä mä sanon Disney. Disneyllä olisi enemmän. Niin. Marvel 67,2 miljoonaa ja Disney 38,6 miljoonaa. What the fuck is eli aika mean? Heittämällä taas oli Marvelilla enemmän. No joo, mitä vittua. Eli 4 oikein, 2 väärin. Tähän vittu, mähän voi kusta vielä. Mm. Saatana, mulla kävi viimeksikin näin. Et sit kun mä olin yhden päässä, niin alkoi menee väärin. Sitten kummalla on enemmän seuraajia, NASAn tilillä vai National Geographic? No voi vittu. Eli avaruustilillä vai maapallotilillä? Avaruus on niin ihmeellinen maailma, että mä sanon sen. Ihmeellinen maailma. Ihmeellinen asia maailmassa. Mä sanon sen. Tai universumissa. NASAlla on 96,9 miljoonaa. Ja National Geographicillä 283 miljoonaa. Oho. Elikkä paljon enemmän. Mitä vittu? Mennään seuraavaan. Seuraavana meillä on Madonna vai Rihanna? Madonna. Miksi mä muistaisin jotenkin, että Madonnalla on vitusti seuraajia IG:ssä? Muistankohan mä väärin? Rihanna. Kyllä mä sanon Madonna. Kyllä mä luotan vanhaa pierua. Madonnalla on 19,2 miljoonaa. Ja? Rihannalla on 152 miljoonaa. Häh? Oikeesti? Eli aivan vihkoon. 4 oikein, 4 väärin. Kyllä. Ei vittu, mä oikeesti vielä kusentä. Ja sitten on viimeisen parin. 2 viimeistä tulee. Toisiksi viimeinen kysymys. Totta, kun mä vähän muuten tulen järjestystä, että tämä pysyy mielenkiintoista. No näköjään pysynyt. Hyvin muokkasit. Toisiksi viimeinen, tämäkin on aika klassikko, paitsi ei ehkä IG:ssä. K-ryhmä vai S-ryhmä? Ei s***a. Ei s***a. Kummalla on enemmän seuraajia. Mun tekis mieli sanoa S-ryhmä, mutta mä sanon K-ryhmä, koska K-ketju on niin iso. Alright. K-ryhmällä on Instagramissa 14,7 tuhatta. S-ryhmällä on 33,8 tuhatta. Ei oo. Voi vittu. Elikkä yli puolet enemmän. Ei s***a. Oikeesti. Joo. Varmaan sun meni nyt 5 oikein, 4 väärin. Joo. Ja sit tulee viimeisen vuoro. Niin 4 oikein, 5 väärin. Niin siis. Joo, niin. Kyllä. Tää on nyt tästä kiinni. Ja sitten viimeiseksi me oon säästänyt taas yhden klassikon. Vittu vaan jännittää. Sinä eli kummalla enemmän seuraaja IG:ssä, Lakko vai Ronnie Back? Ei vittu! Tähän pitää nyt aina selvittää. Lakko. Lukitaan. Joo. Okei. Okay. Lakolla on 352 000. Ronilla on 308 000. Jes! Ei mennyt oikein! Oikein. Nyt olisi aika enemmän. Vittu varmaan ratkes viimeisessä. Se oli aika tiukoille. Mä meinasin sanoa running back, mut sit mä ajattelin, vittu tänne on pakko olla lakko, että mä luotan lakkoon tässäkin asiassa. Mä olisin veikannut silloin tai se sitten olisin veikannut kuitenkin running back. No niin mäkin. Se on kunnon semmonen. Mut näin kävi. Hei, ei vieläkään rangaistusta minulle. Rangaistus? Missä rangaistus? Niin, rangaistus? What the fuck is going on here? Tää meni yllättävän tiukoille. Niin meni. Kuitenkin. Jep. Mut hei, onneksi alkoo. Oho, ette nää vieläkään rangaistusrullaa. Kyllä se joku Janun vielä. Janun rangaistusrullaa. Elkun rangaistusrullaa. Mut joo, ette nää vieläkään. Katsotaan, ensi kerralla on jo sitten taas eri alusta. Siin mä teen vaikee. Ette mikä vitu alusta? Ootte seikkualusta. Painialusta. Tatamilla nähdään sit. Joo, kiitos katsoit videon. Muista käydä tilaa kanavaa ja tykkää videosta ja kommentoida. Se on sen joro. Moro. I was so was gonna know, right? I was so was gonna know, right? I was so was